Tämän päivän videossa palaamme tarinaan, joka on herättänyt suurta kiinnostusta rockmusiikin ystävien keskuudessa. Tuomas Holopainen, säveltäjä, kosketinsoittaja ja Nightwish-yhtyeen luova Sydän, on vuosien ajan puhunut tunteistaan ennen kaikkea musiikin kautta. Hänen sanoituksensa ovat paljastaneet kipua, rakkautta ja menetyksiä, mutta hänen yksityiselämänsä on pysynyt tarkasti varjeltuna. Pitkän hiljaisuuden ja vaikean eron jälkeen Tuomas Holopainen on kuitenkin tehnyt yllättävän päätöksen. Hän on ensimmäistä kertaa vihjannut avoimesti, kuka on se nainen, jota hän on rakastanut kaikkein eniten. Tämä paljastus on saanut fanit pysähtymään ja kysymään, miksi juuri nyt. Mitä eron jälkeen tapahtui ja miksi tämä tarina on ollut niin kauan piilossa sävelten ja runollisten rivien takana. Tässä videossa pureudumme Tuomaksen sanoihin, rivien väleihin ja siihen, mitä tämä tunnustus todella tarkoittaa. Pysykää mukana, tämä kertomus koskettaa syvemmältä kuin moni osaa odottaa. Kun Tuomas Holopainen eron jälkeen antoi ymmärtää, että hänen elämässään on nainen, jota hän on rakastanut kaikkein eniten, kysymys ei koskenut vain sitä, kuka hän on, vaan ennen kaikkea, miten tämä rakkaus syntyi. Vastaus ei löydy nopeasta romanssista tai julkisesta kohtaamisesta, vaan pitkästä, hiljaisesta prosessista, joka kehittyi ajan ja yhteisten kokemusten kautta. Uusi rakkaus ei ole henkilö, joka etsisi huomiota tai eläisi parrasvaloissa. Päinvastoin, juuri arkisuus, rauhallisuus ja ymmärrys näyttävät olleen ratkaisevia tekijöitä. He tutustuivat tilanteessa, jossa musiikki, luonto ja keskustelu olivat keskiössä. Kohtaaminen ei tapahtunut juhlissa eikä lavojen takana, vaan ympäristössä, jossa kuunteleminen oli tärkeämpää kuin esiintyminen. Ensimmäinen yhteys syntyi yhteisestä ajattelutavasta ja samankaltaisesta suhteesta maailmaan, tarpeesta merkitykseen, hiljaisuuteen ja rehellisyyteen. Aluksi heidän välillään vallitsi ystävyyden kaltainen side. Keskustelut olivat pitkiä ja syviä, ilman painetta määritellä suhdetta. Tuomakselle, joka on tottunut ilmaisemaan tunteensa sävelten ja sanojen kautta, tämä oli poikkeuksellisen tärkeää, mahdollisuus olla läsnä ilman roolia. Juuri tämä teki suhteesta erilaisen kuin aiemmat, siinä ei ollut vaatimusta olla jotakin muuta kuin oma itsensä. Ajankohta olisi ratkaiseva. Ero oli jättänyt jäljen ja Tuomas eli vaihetta, jossa hän tarkasteli omaa elämäänsä uudelleen. Hän ei etsinyt lohtua eikä korvausta menetykselle, vaan ymmärrystä ja tasapainoa. Tässä hetkessä syntynyt yhteys tuntui oikealta, koska se ei täyttänyt tyhjyyttä, vaan kulki rinnalla. Rakkaus kasvoi hitaasti, lähes huomaamatta, yhteisten hetkien, keskustelujen ja jaetun hiljaisuuden kautta. Heidän suhteensa vahvistui ympäristöissä, joissa kiire ei hallinnut aikaa. Luonnossa, matkoilla, pienissä arjen rituaaleissa. Nämä hetket eivät olleet pakoa todellisuudesta, vaan tapa rakentaa luottamusta. Tuomas, jonka luovuus ammentaa usein luonnosta ja tarinankerronnasta, löysi suhteessa tilan, jossa inspiraatio ja rauha saattoivat elää rinnakkain. Merkittävää on myös se, että tämä rakkaus ei vaatinut julkista tunnustusta tullakseen todeksi. Kun Tuomas lopulta viittasi siihen avoimemmin, se ei ollut paljastus yksityiskohdista, vaan tunnustus tunteen merkityksestä. Hän kertoi olemassaolosta, ei tarinan kaikista luvuista, se kertoo suhteesta, joka ei tarvitse vahvistusta ulkopuolelta. Voidaan sanoa, että Tuomas Holopaisen uusi rakkaus on syntynyt oikeaan aikaan ja oikealla tavalla, ilman kiirettä, ilman painetta ja ilman näyttämistä. He tapasivat elämänvaiheessa, jossa molemmat tiesivät, mitä haluavat ja mitä eivät. Ja ehkä juuri siksi tämä tunne on se, jota hän uskaltaa kutsua kaikkein syvimmäksi rakkaudeksi, joka ei huuda, vaan kestää. Kun Tuomas Holopainen eron jälkeen päätti kertoa julkisesti, että hänen elämässään on nainen, jota hän rakastaa kaikkein eniten, perheen reaktiot olivat hiljaisia, mutta merkityksellisiä. Lähipiirissä uutinen ei tullut shokkina, vaan pikemminkin vahvistuksena sille, mitä he olivat jo aistineet Tuomaksen arjessa. Rauhallisempaa olemusta, tasaisempaa rytmiä ja uudenlaista tasapainoa, joka ei syntynyt yksin työn kautta. Perhe suhtautui tunnustukseen ennen kaikkea huojennuksella. Eron jälkeinen aika oli ollut raskas ja läheiset olivat nähneet, miten syvästi Tuomas käsittelee tunteitaan, usein sisäänpäin kääntyneenä, sanoja säästellen. Kun hän nyt antoi ymmärtää löytäneensä rakkauden, perhe tulkitsi sen merkiksi toipumisesta ja eheydestä.
Kyse ei ollut sensaatiosta, vaan siitä, että kipu oli alkanut väistyä merkityksen tieltä. Vanhemmille ja vanhemmalle sukupolvelle tunnustus merkitsi ennen kaikkea turvaa. Heille tärkeintä ei ollut se, kuka nainen on, vaan se, millaisen vaikutuksen suhde on tehnyt Tuomakseen. Huomiota kiinnitettiin siihen, että hän ei vaikuttanut enää hajanaiselta tai kuormittuneelta, vaan läsnä olevalta. Tämä näkyi pienissä asioissa, tavassa puhua, kuunnella ja olla mukana arjessa. Nämä merkit vakuuttivat perheen siitä, että kyseessä on vakava ja syvä tunneside. Sisarten ja läheisten sukulaisten reaktiot olivat sävyltään lämpimiä ja suojelevia. He näkivät tunnustuksessa rohkeutta, sillä Tuomas ei ole tunnettu yksityiselämänsä avaamisesta. Päätöstä kertoa rakkaudesta pidettiin harkittuna ja ajallisesti oikeana. Perhe arvosti erityisesti sitä, että hän ei paljastanut yksityiskohtia, vaan säilytti rajat, jotka suojelevat sekä häntä että hänen kumppaniaan. Tärkeä osa perheen suhtautumista oli luottamus. Läheiset eivät esittäneet vaatimuksia, eivätkä odottaneet vastauksia kysymyksiin, joita media tai yleisö saattoi esittää. Heidän näkökulmastaan Tuomas on aina ollut ihminen, joka tietää itse, milloin ja miten puhua tunteistaan. Tämä luottamus loi ilmapiirin, jossa tunnustus ei aiheuttanut painetta, vaan vapautti. Ajan myötä reaktiot muuttuivat normalisoituneiksi. Rakkaudesta tuli osa perheen yhteistä todellisuutta ilman, että se hallitsi keskusteluja. Yhteisissä hetkissä painopiste pysyi tavallisissa asioissa, työssä, luonnossa, arjessa. Tämä oli merkki hyväksynnästä siitä, että uusi suhde oli otettu vastaan luonnollisena osana elämää, ei erillisenä tapahtumana. Perheellä oli myös suojaava rooli. He ymmärsivät, että julkinen kiinnostus voi olla voimakasta, ja siksi he pyrkivät vaalimaan yksityisyyttä. Tämä näkyi haluttomuutena kommentoida asiaa julkisesti ja pyrkimyksenä pitää yhteinen elämä erossa spekulaatioista. Läheiset tiesivät, että juuri rauha ja hiljaisuus ovat Tuomakselle välttämättömiä, ja nyt myös hänen suhteelleen. Että perheen reaktiot Tuomas Holopaisen tunnustukseen olivat kypsiä, rauhallisia ja myötätuntoisia. Ne perustuivat havaintoihin, eivät otsikoihin, tunteisiin, eivät uteliaisuuteen. Läheisille tärkeintä oli se, että Tuomas vaikutti jälleen kokonaiselta. Ja juuri siksi he ottivat hänen sanansa rakkaudesta vastaan ilman kysymyksiä, luottaen siihen, että hän on löytänyt jotain, mikä ansaitsee tulla varjelluksi. Kun Tuomas Holopainen eron jälkeen rikkoi pitkän hiljaisuuden ja antoi ymmärtää, kuka on se nainen, jota hän on rakastanut kaikkein eniten, verkkoyhteisö reagoi välittömästi ja voimakkaasti. Sosiaalinen media, fanifoorumit ja kommenttikentät täyttyivät tunteista, jotka vaihtelivat hämmästyksestä syvään liikutukseen. Kyse ei ollut tavallisesta juoru-uutisesta, vaan hetkestä, jossa fanit kokivat pääsevänsä poikkeuksellisen lähelle artistia, jonka tunteet ovat usein piiloutuneet musiikin ja runollisten sanojen taakse. Ensimmäinen reaktio oli hiljainen hämmennys. Monet fanit pysähtyivät, lukivat uutisen useaan kertaan ja yrittivät ymmärtää sen merkitystä. Kommentit olivat aluksi lyhyitä ja varovaisia, kysymyksiä, sydänemojen ketjuja, sanoja kuten rohkea, koskettaa, vihdoin. Oli selvää, että tämä tunnustus ei jättänyt ketään kylmäksi. Tuomas Holopainen on hahmo, johon fanit ovat vuosien ajan projisoineet omia tunteitaan, ja siksi hänen henkilökohtainen avautumisensa koettiin lähes yhteiseksi kokemukseksi. Seuraavaksi verkossa nousi voimakas empatian aalto. Monet kirjoittivat ymmärtävänsä, kuinka vaikeaa eron jälkeen on puhua rakkaudesta, saati nimetä se elämän suurimmaksi. Fanit jakoivat omia kokemuksiaan menetyksestä, uudesta alusta ja hitaasti syntyvästä luottamuksesta. Holopaisen sanat toimivat laukaisijana laajemmalle keskustelulle siitä, miten rakkaus voi olla yhtä aikaa hauras ja pysyvä. Kommenttikentät muuttuivat hetkellisesti vertaisryhmäksi, jossa ihmiset lohduttivat toisiaan. Erityisen vahva teema verkkoreaktioissa oli kunnioitus yksityisyyttä kohtaan. Yllättävän moni fani korosti, ettei naisen nimeä tai yksityiskohtia tarvitse tietää. Päinvastoin, keskusteluissa toistui ajatus siitä, että juuri vaikeneminen tekee tunnustuksesta aidon. Jos hän haluaa suojella tätä rakkautta, meidän tehtävämme on tukea, kirjoitti eräs fani, ja tämä ajatus sai laajaa kannatusta. Yhteisö ikään kuin asetti itse rajat, torjuen spekulaatiot ja huhut.
Samalla nähtiin myös syvällistä musiikillista uudelleentulkintaa. Fanit palasivat Nightwishin kappaleisiin, soolotöihin ja sanoituksiin, etsien viitteitä, ennusmerkkejä ja tunteiden kaaria. Monet kokivat, että tietyt kappaleet avautuivat nyt uudella tavalla, eivät juoruina, vaan emotionaalisina karttoina, jotka heijastavat Tuomaksen sisäistä maailmaa. Tämä tulkintojen aalto ei ollut kriittinen, vaan kiitollinen. Musiikki koettiin entistä merkityksellisemmäksi. Luonnollisesti joukkoon mahtui myös spekuloivia ääniä, mutta ne jäivät vähemmistöön. Kun joku yritti arvata henkilöllisyyttä tai ajoitusta, vastaukset tulivat nopeasti. Ei kuulu meille, anna hänen olla onnellinen. Tämä itsesäätely on harvinaista verkkokeskusteluissa ja kertoo siitä, kuinka vahva luottamussuhde artistin ja yleisön välille on vuosien aikana rakentunut. Ajan kuluessa keskustelun sävy muuttui rauhallisemmaksi ja pohdiskelevammaksi. Uutinen ei enää ollut paljastus, vaan osa laajempaa tarinaa toipumisesta ja uudesta alusta. Tämä teki uutisesta enemmän kuin henkilökohtaisen, siitä tuli symbolinen. Verkkoyhteisön reaktioissa korostui myös kiitollisuus rehellisyydestä. Fanit kokivat, ettei Tuomas ollut velvollinen kertomaan mitään, ja juuri siksi hänen sanansa tuntuivat arvokkailta. Se, että hän puhui rakkaudesta ilman draamaa ja ilman yksityiskohtien myyntiä, vahvisti kuvaa artistista, joka pysyy uskollisena itselleen. Että verkkoyhteisön reaktio Tuomas Holopaisen tunnustukseen oli poikkeuksellisen lämmin, suojeleva ja kypsä. Sen sijaan, että uutinen olisi synnyttänyt skandaalin, se loi tilan myötätunnolle, tulkinnalle ja hiljaiselle ilolle. Ja ehkä juuri siinä piilee tämän hetken merkitys. Rakkaus, josta kerrotaan vähän, voi koskettaa kaikkein syvimmin. Tuomas Holopainen on yksi suomalaisen musiikkihistorian vaikutusvaltaisimmista säveltäjistä ja visionääreistä. Hänen uransa ei ole pelkästään menestystarina, vaan pitkä ja johdonmukainen matka, jossa henkilökohtainen taiteellinen näkemys on muokannut kokonaisen musiikillisen maailmankuvan. Holopainen tunnetaan ennen kaikkea Nightwish-yhtyeen perustajana, pääasiallisena säveltäjänä, sanoittajana ja luovana johtajana, roolissa, jossa hän on määritellyt yhtyeen soundin, teemat ja suunnan alusta alkaen. Nightwish syntyi ajatuksesta yhdistää metallimusiikki klassiseen estetiikkaan, elokuvallisuuteen ja tarinan kerrontaan. Tämä yhdistelmä oli aikanaan rohkea ja poikkeuksellinen, mutta Holopaisen käsissä siitä kehittyi tunnistettava ja kansainvälisesti menestynyt tyyli. Hänen sävellyksilleen on ominaista vahva melodinen kaari, laajat orkesterisovitukset ja rakenteellinen kunnianhimo, jotka erottavat Nightwishin monista muista metalliyhtyeistä. Holopaisen uran varhaisvaiheessa Nightwish nousi nopeasti Euroopan metallikentän kärkeen. Albumit saavuttivat listasijoituksia ja toivat yhtyeelle uskollisen fanikunnan, mutta todellinen läpimurto tapahtui, kun Holopainen alkoi kehittää konseptialbumeita. Näissä teoksissa musiikki ei toimi irrallisina kappaleina, vaan kokonaisuutena, jossa teemat, tarinat ja tunteet rakentuvat alusta loppuun. Tämä lähestymistapa nosti hänen säveltäjän profiilinsa uudelle tasolle. Yksi Holopaisen merkittävimmistä saavutuksista on hänen kykynsä yhdistää populaarimusiikki ja syvällinen ajattelu. Hänen sanoituksensa käsittelevät usein ihmisyyttä, mielikuvitusta, tiedettä, luontoa ja olemassaolon peruskysymyksiä. Tämä tekee hänen musiikistaan ajattomampaa ja antaa sille merkitystä, joka ylittää genrerajat. Harva metallisäveltäjä on onnistunut tuomaan näin laajoja teemoja suuren yleisön ulottuville. Kansainvälisesti Holopaisen vaikutus on ollut huomattava. Nightwish on esiintynyt suurimmilla festivaaleilla, myynyt miljoonia levyjä ja saavuttanut kultalevy- ja platinarajoja useissa maissa. Näiden saavutusten taustalla on Holopaisen tinkimätön suhtautuminen laatuun ja kokonaisuuteen. Hän ei ole seurannut trendejä, vaan rakentanut omaa linjaansa, mikä on tuonut pitkäaikaista uskottavuutta ja jatkuvuutta. Holopainen on myös osoittanut monipuolisuutensa sooloprojekteissa ja erillisissä teoksissa. Näissä töissä korostuvat tarinallisuus ja tunnelma, usein ilman raskasta metallisoundia. Tämä osoittaa, että hänen säveltäjän identiteettinsä ei ole sidottu yhteen tyyliin, vaan perustuu laajempaan musiikilliseen ymmärrykseen ja kerronnalliseen näkemykseen. Merkittävä osa hänen saavutuksiaan on myös vaikutus seuraaviin sukupolviin. Monet nuoret säveltäjät ja yhtyeet ovat maininneet Holopaisen esikuvakseen, erityisesti symfonisen metallin kentällä. Hänen työnsä on auttanut muovaamaan koko genreä,
ja laajentanut käsitystä siitä, mitä metallimusiikki voi olla. Johtajana Holopainen tunnetaan hiljaisesta, mutta määrätietoisesta otteestaan. Hän ei ole esiintynyt jatkuvasti valokeilassa, mutta hänen kädenjälkensä näkyy jokaisessa yksityiskohdassa. Tämä johdonmukaisuus on mahdollistanut Nightwishin pitkäikäisyyden ja kyvyn uusiutua ilman, että perusidentiteetti katoaa. Yhteenvetona voidaan todeta, että Tuomas Holopaisen ura ja saavutukset edustavat harvinaista yhdistelmää taiteellista kunnianhimoa, kaupallista menestystä ja sisällöllistä syvyyttä. Hän ei ole ainoastaan menestynyt säveltäjä, vaan kokonaisen musiikillisen ajattelutavan luoja. Hänen perintönsä näkyy niin levyillä, konserttilavoilla kuin niissä kuulijoissa, jotka kokevat musiikin matkana mielikuvituksen ja merkityksen maailmaan. Lopuksi voidaan sanoa, että Tuomas Holopainen on eron jälkeen kulkenut pitkän ja hiljaisen matkan kohti totuutta, jota ei voi selittää yhdellä lauseella tai nimellä. Se, että hän päätti lopulta kertoa rakastamastaan naisesta,